Elämme kovia aikoja, ystävä hyvä, kuten Akuankan puhuva koira aikanaan vakuutti. Maailmansodat, ympäristötuhot, lamat, näinhän meille kertovat päivän uutiset, media, näin meille vakuuttavat poliitikot, päättäjät, patruunat. Ja näin me itsekin uskomme. Hyvät uutiset on siinä, että on enimmäkseen pelkkää hölynpölyä. Millä tahansa mittarilla mitattuna viime vuosisata oli itse asiassa ihmiskunnan historian paras vuosisata. Meidän on kovin vaikea nähdä tätä maailmaa, tätä valtavan suurta kokonaisuutta, historiaa sellaisena kuin se todella on ollut. Mutta todellisuudessa, jos katsotaan maailmaa, mitä on tapahtunut viimeisen 200 vuoden aikana, kaikki on mennyt pitkällä tähtäimellä yhä parempaan ja parempaan suuntaan. Köyhyys on katoamassa maailmasta kokonaan, sodat ja väkivalta ovat vähentyneet, kaikki positiivista kehitystä. Mitä tapahtui? 400 vuotta sitten uusi asia nimeltä tiede ilmestyi maailmaan. Me alettiin ymmärtää, miten maailma toimii. Se noudattaa lakeja eikä sattumaa. Me alettiin ymmärtää, miten me voidaan vaikuttaa maailmaan, muuttaa maailmaa. Me eletään juuri nyt ihmiskunnan historian kaikkein parhaita aikoja. Mutta tähän liittyy yksi ongelma ja se on se, että jos kaikki todella elävät niin kuin suomalaiset, kuluttavat yhtä paljon ainetta, energiaa, materiaa, se yksi maapallo ei riitä, vaan tarvitaan 5 maapalloa. Ja kuitenkin meillä on vain se yksi maapallo. Tulevaisuuden avainkysymys on juuri tämä. Saammeko me yhden maapallon riittämään meille kaikille? Kyllä se on mahdollista. Kaiken takana on innovaatiot. Uudet tavat tehdä asioita yhä paremmin, yhä luontoa säästävämmin. Nanoteknologia, elektroniikka, geenimuokkaus, digitalisaatio, yhä älykkäämmät koneet. Fiksummat tavat tehdä asioita niin, että me säästetään ainetta, energiaa, siirrytään aineellisesta kulutuksesta aineettomaan. Ja yhtenä olennaisena osana siinä tietysti tämä vanha kunnon kiertotalous. Miksi turhaa haaskata, kun voi käyttää uudestaan? Juomapakkausten kehityksessä siinä tiivistyy mainiolla tavalla tämä meidän pyrkimyksemme kohti yhtä ainoata maapalloa niiden 5 sijasta, jota meillä ei ole. Vuonna 1935 alettiin valmistaa ensimmäisiä juomatölkkejä. Niissä oli vaan se ongelma, että ne painoivat suunnilleen kilon verran, ne oli tehty teräksestä ja sitten kun ne oli käytetty kerran, ne heitettiin roskiksi. Nyt alumiinitölkki painaa 14 grammaa. Ja se kierrätetään yhä uudestaan ja uudestaan, alumiini ei katoa minnekään. Nyt jos ajatellaan, että me saataisiin kaikessa muussakin hommat toimimaan yhtä hyvin kuin tämä juomatölkkien kierrätys ja palautus. Me saadaan yksi maapallo riittämään ihan mainiosti meille kaikille, jos me vaan niin halutaan. Se on sinusta kiinni ja minusta kiinni, ei se sen hankalampaa ole.